Kultakypärä päästää, viilettää Goodwin, harhautusyritys, Koivula ei siihen mene, Strömberg tulee paikkaamaan, ottaa kiekon, hyvä levitys Kojolle ja toisella puolella on Goodwin, joka pääsee laukumaan, laukaus epäonnistuu, siitä on tulla, loistava syöttö tuon maalin kulmalle, Koho, ja vihellyskonsertti on aika massiivinen tällä hetkellä. Ja saman tien sieltä Suomi laittaa kiekon siihen Markus Ruusun ulottuville, jotta saadaan peli katko. Ja nyt täällä tapahtuu kyllä kaiken näköisiä asioita. Siellä taitaa olla yksi terä. Onko se sitten Markus Ruusun luistimesta terä irronnut, joten tämän vuoksi siinä Suomi pelaa kiekon Ruusulle. Ja näin saadaan kyllä vaan Markus Ruusulta terä irronnut luistimesta. Aika usein näissä tilanteissa vaaditaan maalivahdin vaihto, jos varusteiden korjaus kestää jonkin aikaa, mutta tällä hetkellä sellaista ei olla vielä vaadittu. Kolme maalia omiin ottanut Riku Helinius joutuu nyt palaamaan maalin suulle.